Eli mä oon tuntenut mun mummin siitä asti, kun mä olin tunnin vanha. Se tuli heti katsomaan mun sairaalaa. Ja siitä lähtien me ollaan oltu kuin paita ja perse. Se haki mut joka viikonloppu leikkiin sen kanssa ja se antoi mulle aina kaiken aikansa ja huomionsa. Mä oon aina pystynyt puhumaan sille ihan kaikesta. Se on ollut mun paras ystävä aina. Me ollaan käyty elokuvissa ja laivalla ja mä oon pystynyt mumminkaan niin tekemään kaikkea sellaisiakin asioita, mitä ehkä yleensä ei mummin kanssa tehdä. Se on jaksanut katsoa mun kanssa Disneyn piirrettyjä ja lukee mun sarjakuvia ja kannustaa mua piirtämisen kanssa ja kaikkea. Se on tehnyt tosi paljon. Ja silloinkin kun musta tuntuu, että mä oon ihan paska kaikessa, niin se kannustaa ja saa mut uskon, että mä oon paras kaikessa, mihin mä vaan ryhdyn. Ja kaikki mitä se sanoo tuntuu vaan sillä hetkellä, että se on totta. Sen takia mä ehkä piirrän vieläkin. Mä olisin varmaan lopettanut, jos ei mun myös niin kannustanut mua. Silloinkin kun mä oon ollut surullinen, mä oon pystynyt aina puhumaan mummille. Mä oon soittanut sille tai kertonut kasvotusten, mikä mua vaivaa. Ja esimerkiksi joka kerta, nämä lukuisat kerrat, kun on tullut ero parisuhteesta, niin mummi on ollut se kainalo, johon mä voin käpertyä ja itkeä kaiken kuin pieni kersa. Se on ollut helpoin kanava kertoa ihan kaikki. Mut sit kerran mun oli tosi vaikea kohdata mummi. Mä olin just tehnyt positiivisen raskaustestin ja se ei ehkä sillä hetkellä ollut ihan toivottu tulos. Ja mua pelotti ihan kauheasti ja mua painostettiin aborttiin. Ja mä olin just vienyt ne aborttilaput ja kaikkea. Mä itkin ja soitin mummille, että mua pelottaa ja mun on paha olla. Enkä mä selittänyt mitään se enempää. Kysyin vaan, että voinko mä mennä sen luokse. Se sanoi, että tietenkin sä voit tulla. Ja sit mä lähdin sen luokse. Mä astuin sen ovesta sisään. Ja tietämättä mistään aiemmin mä en ollut sanonut mitään. Se kysyi multa, että kultarakas, etkö sä oot tehnyt aborttia? Ja mä sanoin, että en. Mutta mä vein ne laput ja mua pelottaa. Ja se sanoi, että ei, soita sinne perään ja sano, että sä et tee sitä. Että kyllä mä lapseni tunnin ja huomasin sun ilmeestä tän heti. Ja kyllä me yksi lapsi hoidetaan yhdessä. Mä oon hoitanut sutkin. Musta se oli ihana se, kyllä me yksi lapsi hoidetaan yhdessä. Koska niin me on hoidettu.